näissä vaaleissa on tapahtumassa jotakin outoa. Ikään kuin meillä olisi vain yksi ehdokas. Lisäksi on nukkeehdokkaita, jotta näyttämöllinen vaikutelma olisi demokraattisempi. There is no alternative, kuten Britanniassa aikoinaan sanottiin. Jännitetään, tuleeko toinen kierros. Eikö säästäisi kaikkien voimia ja hermoja, jos ei pidettäisi vaaleja ollenkaan? Miksi vaivautua tyhjän rituaalin vuoksi? Näissä vaaleissa on tapahtumassa jotakin outoa. Ja tämän outouden takia on tehtävä jotakin. On luovuttava penseydestä, ironiasta, ylimielisyydestä, kyynisyydestä, epätoivosta, suuttumuksesta, happamuudesta ja tosikkoudesta. En olisi itse vielä vuosi sitten voinut kuvitella, että kannattaisi joskus julkisesti jotakuta ehdokasta joissakin vaaleissa. Että tällä tavalla sitoutuisin, tunnustaisin väriä, leimaisin itseni, näyttäisin pärstäni. Arvokas ihminen on riippumaton, itsellinen ja luja, ei lähde mukaan poliittiseen hömpötykseen, ajattelin. Se oli sovinnaisajatus, ilmasta otettu, eikä omani. Pohdin viime keväänä ainakin viikon, kun minua pyydettiin Pekka Haaviston tukiryhmän jäseneksi. Lopulta suostuin, koska en keksinyt syitä olla suostumatta. Syitä suostua on sittemmin kertynyt. Mitä pidemmälle näissä vaaleissa on edetty, sitä tärkeämmältä on värin tunnustaminen, mukaan lähteminen, pärstän näyttäminen alkanut tuntua. Näissä vaaleissa on tapahtumassa jotakin outoa. Gallupien diktaattorina keikkuu henkilö, jonka mielestä niin kutsutun talouden tunteminen nykyaikana avain kaiken tuntemiseen. Että talous, ostaminen, myyminen, tilien tarkkailu ja kultaharkkojen siirtely on viisasten kivi, jonka haltijalle kaikki muu on selvää ja suoraa kuin pläkki. Että siis salatieteiden salatieteen suvereenille osaajalle mikään ei ole salatiedettä. Uskommeko me sen? Uskommeko me tätä rahanvaihtajien suurmogulia? Näissä vaaleissa on tapahtumassa jotakin outoa, ikään kuin keisari huudattaisi itseään valtaan sen sijaan, että me ihmiset itse äänestäisimme presidenttiehdokkaita, jotka hekin ovat ihmisiä, sellaisia kuin ihmiset ovat, eivät virheettömiä, ainoastaan toimintakuntoisia. Eivät kaikki voipia, ainoastaan voipia. Runoilija, joista Ogreni sanoi, sellaisia, jotka hymyilevät kyynelten lävitse. Olen syksyn ja talven mittaan lukenut puheenvuoroja, joissa penseyteen, ironiaan, ylimielisyyteen, kyynisyyteen, epätoivoon, suuttumukseen, happamuuteen ja tosikkouteen tarraudutaan ylväästi. Niissä on sisältönä, että suomalainen presidenttiinstituutio on porvarillinen ja hengeltään epädemokraattinen, tutiseva rakennelma, kurja, häpeällinen kuninkaanvallan korvike, jota me emme tarvitse. Ja tai, että kenen tahansa älymystön, kirjailijakunnan, taidepiirien edustajan pyhänä velvollisuutena on pitää itsensä puhtaana, olla likaamatta itseään minkään ehdottajan kannattajakunnassa. En siedä tuollaisen ohjelman tausta-ajatuksia, sitä, että presidentti on tarpeeton siksi, että hänellä ei ole oikeaa valtaa. Että vainko komentaminen, asioiden toimeenpano olisivat merkityksellistä toimintaa, puhe, ajattelu, keskustelu, ei mitään. En siedä sitäkään, että kirjailijat ja taiteilijat edustavat jotakin korkeampaa ja ihanteellisempaa ihmisyyttä kuin ihmiset. Kai sellaista, jossa ei hymyillä kyynelten lävitse. Tai jopa sellaista, jossa sekä hymy että kyynelleet kielletään ja hylätään tarpeettomina, aikansa eläneinä sentimentaalisina kliseinä. Ehkäpä näin ajattelevien ihmisten mielestä onkin ikävää, että presidentinvaaleissa joutuu äänestämään nimenomaan ihmistä. Jotakuta melko ikävää, pohjimmiltaan täysin arvaamatonta, käytännössä tuntematonta, epäilyttävää, aivan liian moniäänistä, epäselvää olentoa. Yhdellä sanalla sanoen siis heikkoa ihmistä. Että ei saa äänestää ideologiaa, konetta, kirkasta ihannetta, lujaa systeemiä, vahvaa iskulausetta eikä edes puoluetta. Noin ajattelevat, jättäessään äänestämättä, kannattavat keisaria. He antavat keisarin huudattaa itsensä valtaan murjottaessaan ylpeinä nurkan takana, runovihkoineen ja jaloinen ihanteineen, varmoina vain omasta itsestään. Ehkä noin ajattelevien ihmisten mielestä äänestäminen yleensä on ikävää, koska se on pelkkä rituaali. Todellakin, äänestäminen on demokratian rituaali, mutta rituaali ei ole taikatemppu. Se ei ole teatteria, se ei myöskään ole tavanomaista toimintaa, toimeenpanoa, mekaaninen teko, jolla on välitön vaikutus. Se on ele, se on puhdasta merkitystä. Rituaali, kuten äänestäminen, on jotakin inhimillistä. Se on sitä, kun hymyillään kyynelten lävitse. Ei tästä mitään tule. Lopputulos on varma. Kaikki on menetetty.
paitsi toivo. Äänestäminen on toivon ele, se on eräänlainen rukous. Olen usein miettinyt, että toivon menettäminen on mahdotonta. Toivon voi vain tukahduttaa, panna piiloon. Voi elää ikään kuin sitä ei olisi. Poissa silmistä, poissa mielestä. Itse olen onnellinen siitä, että saan näissä vaaleissa äänestää moniäänistä, loppuun selittämätöntä ihmistä ideologian, koneen, puolueen tai keisarin sijaan. Haluan äänestää ihmistä myös toisella kierroksella. Sillä, ehkä. Ehkä näissä vaaleissa on tapahtumassa jotakin vielä oudompaa kuin arvaammekaan. Ehkä me keksimme koko presidenttiyden uudelleen. Sen tehdäksemme meidän on tärkeää antaa äänemme nyt samalle henkilölle eri syistä. Lukemattomista eri syistä, epäselvistä syistä, heikoista syistä, inhimillisistä syistä. Sillä kaikki tiet, kaikki numerot vievät keisarin luokse, paitsi yksi, numero 2.